Niin, pitäisi kertoa sitten Yllistä muutama sana ja mitähän sitä nyt sitten kertoo. Lupsakka mieshän se Ykä on, että on se ihan sellainen mukava kaveri ja eikä nipota ihan turhista, että parikymmentä vuotta tässä on yhdessä tehty hommia ja hyvin on mennyt, että työhommat on mukavia ja vapaallakin on ihan mukavaa ja nyt viime aikoina mä oon käyty sitten englannin kurssia ja Ylhän on siellä oikein viimeisen päälle kova kaveri puhuu ja mutta jos niin kun äkkiä miettisi, että mitä kaikkea me on tehty, niin tässä menisi pitkän aikaa, mutta jotain nyt poimisi, niin Yllihän on mahdottoman mukavaa matkaseuraa. Että me ollaan jos nyt muutama matkajuttu mainitaan, niin mehän on Yllin kanssa monta kertaa ollut Tukholman risteilyllä ja Tallinnan risteilyllä ja Kööpenhaminan risteilyllä ja Komon-Suomen risteilyllä ja muilla asiakasristeilyllä, Tehy-risteilyllä, sitten omatoimisilla hupiristeilyllä, sitten Silverlinein risteilyllä, Jats-risteilyllä, Blues-risteilyllä, Kantti-risteilyllä, sitten Tyynellä ollaan oltu, mutta sehän ei varsinainen risteily, mutta on se kumminkin veden ääressä ja sitten ei vähäisemmänä, mutta viimeisenä tämä HT-vene Vanajan risteily, mikä ollaan veneilykerhon saareen menty aina joka kesä monet vuodet, että se on myös koko kohta ollut. Että oikein mukavaa matkaseuraa eikä hirveästi ole riitoja, joskus on kyllä painittu, mutta sekin painittiin hyvässä hengessä, mutta mä en muista kumpi sen voitti, mutta kyllä siinä vähän niin kuin naurussa oli pitämistä sitten lopuksi, että mukavaa on ollut Ylli, että kiitoksia vaan näistä vuosista.